Veteranernas Fanborg. Veteraanien lippulinnassa ovat mukana Sotainvalidien veljesliiton, Suomen sotaveteraaniliiton, Rintamaveteraaniliiton ja Kaatuneiden omaisten liiton liput sekä alueella toimivien piirien, Sotainvalidien veljesliiton Kymen piirin, Etelä-Karjalan sotaveteraanipiirin ja Rintamaveteraanien Kymen piirin lippuadeteilla on asunaan Merivoimien paraatipuku M30. Ja nyt Kaartin jääkärirykmentti, Gardes Jägarregiment, Guard Jäger Regiment. Kaartin jääkärirykmentin lippukomppaniassa marssii rykmentin ensimmäisen jääkärikomppanian henkilökuntaa ja varusmiehiä, jotka ovat muuten juuri palanneet Karelian Spear-harjoituksesta. Osastoa komentaa PK-osasto. Paraatiosastossa marssii Kaakkois-Suomen piirin toimijoita. Osastoa johtaa piiripäällikkö Jyrki Niukkonen. Seuraavaksi sillä kyetään vaikuttamaan monipuolisesti erittäin pitkälle. Ohjaajilla ampumatarvikkeilla on saavutettu maavoimille laaja-alaista ja kauaskantoista vaikuttamiskykyä ja järjestelmän kantama on noin siis 80 kilometriä. Raketinheitinen jälkeen viestiasemalaite suoja on tuossa kuorma-auton päällä. Salon perinnevaljakko. Hei! Sekä hevosjärri, jonka pyydistää Etelä-Karjalan luokka. Tuolla mustalla hevosella oli joku ongelma.